Tässä on Vilho. Vilholla on viikset. Siinä ei sinänsä ole mitään vikaa, mutta Vilholla ei ole kypärää. Vilho on saanut jostain päähänsä, että ilman kypärää laskeminen olisi siistiä. Älä ole kuin Vilho. Tässä on Timo. Timo saapuu juuri parkkiin. Timo tutustuu suorituspaikkoihin ennen käyttöä. Timo katselee, miten muut laskijat liikkuvat parkissa ja tutustuu päivän olosuhteisiin. Timo selvittää, millaiset vauhdit hyppyreihin tarvitaan ja varmistaa, että myös omat välineet ovat kunnossa. Ole kuin Timo. Tässä on Albert. Albert soittaa juuri videopuhelun Timolle. Albert soittaa sairaalasta, sillä Albert loukkaantui aiemmin päivällä rinteessä. Albert oli hypännyt keskuksen isoimmasta hyppyristä. Albert ei selvästikään tiedä, kuinka tärkeää on valita suorituspaikka oman taitotason mukaan. Älä ole kuin Albert. Tässä on Timo. Timo on odottanut omaa vuoroaan lähtöpaikalla. Samalla Timo on varmistanut, että alastulo on vapaa ja että edelliseen laskijaan on riittävästi väliä. Timo antaa merkin lähteäkseen liikkeelle. Ole kuin Timo. Tässä on Vilho. Vilho pysähtelee keskelle parkkia. Vilho istuskelee keskellä parkkia. Vilho seisoskelee hyppyreiden alastuloissa. Vilho aiheuttaa näin suurta vaaraa itselleen ja muille. Älä ole kuin Vilho. Tässä on Timo. Timo tietää, että pöllöt voivat nähdä taakseen. Timo tietää myös, että ihmiset eivät ole pöllöjä. Siksi ylhäältä tuleva on rinteessä aina väistämisvelvollinen. Toisaalta Timo on oppinut, että parkissa on kohteliasta antaa ylhäältä tuleville tilaa, jos itse on pysähtyneenä parkin sivuun ja haluaa liittyä takaisin linjalle. Ole kuin Timo. Tässä on Vilho. Vilho miettii kovasti. Vilho huomasi hetki sitten, että yksi parkin reileistä oli mennyt poikki ja oli nyt vaarallinen. Vilho miettii sitä, pitäisikö hänen kertoa asiasta henkilökunnalle vai ei. Vilho päättää olla kertomatta asiasta ja lähtee kaakaolle. Älä ole kuin Vilho. Tässä on Timo. Timolla on ollut kivaa parkissa. Timo päättää lähteä syömään ennen kuin tuntee olonsa liian väsyneeksi, sillä Timo tietää, että loukkaantumisriski kasvaa väsyneen. Ole kuin Timo. Tässä on Vilho. Vilho oli kaakaolla niin pitkään, että keliolosuhteet kerkäsivät jo hieman muuttua sillä aikaa. Vilho säntää suoraan kohti lempihyppyriään, tajuamatta, että vauhtia tulee nyt huomattavasti enemmän. Vilhoa inspiroi juuri nyt enemmänkin näyttämisen halu kuin olosuhteiden tarkkailu. Vilhon hyppy menee liian pitkälle ja Vilho kaatuu pahasti. Älä ole kuin Vilho. Harmillisesti Timo ei ole paikalla, kun Vilho kaatuu. Timo osaisi sulkea hyppyrin ja hakea henkilökunnalta apua. Onneksi muut paikalla olevat laskijat ovat kuin Timo. Onneksi sinä olet kuin Timo. Nyt Timo palaa tauolta ja liittyy Vilhon seuraan. Timo opastaa ystävällisesti Vilholle, kuinka parkissa käyttäydytään. Timo ja Vilho laskevat parkissa.